FIFA 18 julkaisupäivään asti mulla on käynyt FIFA 18 giveaway, mistä voit voittaa FIFA 18 peli mille tahansa konsolille. Sä voit osallistua tähän tykkäämällä videosta, kommentoimalla mihin tahansa videoa ja tilaamalla kanavaan. Mä julkaisen voittajan FIFA julkaisupäivänä sekä Twitterissä että Instagramissa. Ja PS, jos me saadaan 40K täyteen ennen kuin FIFA 18 julkaistaan, mä arvon 2 peliä. Tarkemmat tiedot, se on nyt vielä tuolta videon kuvauksesta tuolta alhaalta, ja mä muuten äänitin tän kipeänä. Moi! Ja tervetuloa uuteen videoon! Pariin. Taas kerran tsekataan vähän FIFA 18 ratingeja, eli tällä kertaa vuorossa on vahvimmat pelaajat niinku strengthin puolesta, plus niinku tavallaan fyysisimmät pelaajat, eli ne pelaajat, joilla on korkein physical, eli molempia on vuorossa 10, eli top 10 lista tavallaan, ja ei julkaistu myöskin niinku muun muassa top 30 Ranskan liigaa, Valioliiga, näin edespäin. Me ehkä tsekataan niitäkin, Valioliigaa tuskin tsekataan, ne on käytössä kaikki julkaistu ennen, kun siinä on olisi huonompia, mitkä on jotain Dele Alia ja Mataa ja näitä, ja nekin tyyliin mahtuisi top 100 listaan, mutta esimerkiksi just joku Ranskan liiga, siellä voi olla vielä pelaajia, mitä me ei olla tsekattu, joten mennään ehkä niihinkin. En tiedä, mutta sen pidemmittä puheitta, lähdetäänkö 10 pelaajasta liikkeelle niin kaikkein korkein strength in-game statseissa. Näissä ei lue mikä se strength on, joten tää on vähän sille ehkä laimia, mutta mä voin vaikka tsekata Footheadista, että josko niin sieltä löytyisi myöskin in-game strength näille kyseisille top 10 pelaajalle. Eli siellä 10 meillä on tällainen kaveri kuin Uche Ikpeachu. Niin täytyy sanoa, että tää on aika vieras kaveri mulle. Tää on 77 physical, high low, 6'3". Ja 95 mä oon syntynyt vasta, vaan tupla 2 tähdet, se ei ole mikään älytön, mutta muuta, tai jopa ihan ok näköinen bronssi, niinku physical pace, high low ja pitkä äijä. Ja mä vielä tsekkaan, että löytyykö tää äijä Footheadista, nimittäin kertaa kuitenkin niinku top 10 vahvimmissa pelaajissa, niin ehkä sen takia se jopa löytyy. Eli tossa se on, mutta löytyykö in-game statseja, niitä löydäänkö tästä äijästä. Eli mennään seuraavaan vaan, koska ei tässä mitään niin paljon spesiaalia on, mutta kuitenkin mä tsekkaan jokaisen kohdalla, löytyykö niinku se in-game strength Footheadista vai ei. Tässä on aika paljon myöskin bronssia ja hopeita, nimittäin ne voi olla hyvinkin vahvoja pelaajia, mutta futiksessa voi ylipäätänsä aika surkeita verrattuna niinku parempiin pelaajiin. Tietenkin kaikki, jotka pääsee FIFAan, on niinku tavallaan niinku oikeasti niinku jo hyviä pelaajia niinku sinänsä, mutta niinku, jos vaikka bronssia ja kultapelaaja on niissä joka aikamoista tasoeroa, ymmärrätte varmaan. Sija 9 meillä on Anderson Esiti. Tää on tuttu kaveri aiemmilta vuosilta, ja täällä on peräti 90 physical, eli varmasti mahtui myöskin top 10 tonne physical-pelaajiin, mutta en oo sitä listaa vielä nähnyt, ettei me siinä se pointti. Ja eikö tää Gento kaiketi Belgialle, jos en ihan väärin muista. Hidas kuin mikä 47 pace vaan, mutta muuten ainakin tosi fyysinen ja tosi vahva pohjapelaaja. Täytyy muistaa, että ne ei kuitenkin niinku samaa meinaa, että onhan monia pelaajia, joilla on korkea physical, mutta niinku toi ei ole mitenkään älyttömän vahvoja itsessään, vaan niillä on vaikkapa kova kunto. Mutta just esitinkään in-game statsia ei löydy valitettavasti Footheadista vielä, eli senkään strengthia me ei päästä näkemään kuitenkaan. No sitten, sija 8 on Kara Emboci, tai miten toi kuuluskaan lausua. Niin ikään tuttu kaveri, ja oikeesti tää on aika loistava statsien puolesta. Et 74 pace, se on hyvä toppariks, 76 defending, menee noin niinku low-rated toppariks myöskin, ja 88 physical siihen päälle. Niin tollanen tyyliin, Belgian liiga halpa tiimi. Täällä on senkin tää Emboci, ja jos se mehän varsin niin tää oli myöskin Belgian liigasta. Niin kaksi tosi vahvaa fyysistä äijää samassa jengissä. Esiti voi maksaa vähän alussa sen takia, että tää hopeet voi olla kohtuu harvinainen, mutta mä en usko, että tää kaveri maksaa juuri mitään niinku alussakaan. Ja myöskin niinku on linkkejä tyyli vaikkapa Koulibalyyn, jos siihen haluaa liikata vaikka Koulibaly tuskin tulee kaveri, mikä on kauhean halpa aluksi, mutta silti jos nyt haluaa tehdä Senegal-tiimiä tai vaikka niinku Senegal-puolustustakin, niin vaihtoehtoja tässä äijässä kuitenkin on. Sen jälkeen meillä onkin sitten Jelle Van Damme, 92 physical, wow! Äijä on kunnon biisti, ja tää on myöskin niin ikään tuttu kaveri aiemmista fifoista. Dominoinut aina näitä niinku vahvimpien pelaajien listoja, ja toi physical kyllä pistää todellakin silmään, että 92, ihan törkeen kova. Toppari on haihaa, että siitä mä en oikein tykkää, ja mä en ole varma mikä tää jengikään on. Mutta jos Belgia vaikka tiimi haluaa niinku fyysisiä äijä, niin tää on kyllä, tai tätä parempaa sä et löydä. Ainakaan tohon hintaan, et sitten niinku millään. Sija 6 meillä on sitten Endoje. Onko toi Birmingham toi joukkue? Vai katoinko mä väärin? Mä nopee tsiikaan sen. Siika, etten sano väärin, vaikka se on itsekin väärin ainakin korjaa, eli jo olisi Birmingham, kyllä. Eli CM, tähän pelaili aikoinaan Ranskan liigassa, pelasi sen yhden hyvän kauden myöskin. Sai Totsinkin vissiin, ja täältä löytyy haihaita, on 6'4",
90 physical, 80 defending, on kova valuutta noin low rated kultapelaajaksi. Eikä toi shooting tai pass eikä mitenkään hassumpia. Jälleen kerran, jos niinku haluat ylin championship-tiimiä koota, niin ei ollenkaan huono shoutti mun mielestä siinä mielessä. In-game statsia myöskään tältäkään ei löydy. Se on aika lailla teema näistä, että niitä ei vielä löydy. Että ne löytyy vain näistä Ronaldosta, meistä näistä parhaista ylipäätänsä tällä hetkellä. No ei siinä. Sija 5 on Sobieraj, joka selvästikin vahva, mutta ei muuten niinku oma mitään hyvää kuntoa varmaan tai mitä tällaista. Nimittäin tän physical on vaan 70. Aika alhainen, muutenkaan hirveän näköinen kortti mun mielestä statsien puolesta, että mennään vaan seuraavaan. Elikkä sija 4, Kendall Waston, kyllä, MLS-kaveri, tuttu äijä myös kaimmilta vuosilta. Tampereen 6'5", tosi pitkä kaveri, medium high, 86 physical, mutta jälleen kerran 5'5 pace, tuhoa tämän kortin vähän. Et ei enempä selitetä oikein tästäkään, sitten nämä hopeapelot on vielä vähän sillä niinku ei mielikuvituksettomia, niin sitten vaan mulla niinku paljon puhuttavaa, yleisesti ainakaan. No, uutta hopeita kuitenkin uunista ulos, elikkä Gucci Onyewu. Mun lausunta menee varmaan aivan pieleet, niin kuin pahoittelen sitä jo valmiiksi. Tääkin jälleen kerran 6'5 monsteri, 81 fysikaalillaan, mutta jos tää oli hidas 5-5 peissillä, niin tää on vielä hitaampi reilustikin, että 33 peis. Tää on niin kuin Mertesacker-leveliä, mitä tulee peissiin. Ei puolustamista, ei nimittäin myöskään osaa puolustaa kovinkaan hyvin, mutta Merte osaa, sen te tiedät. Jos tää Merte osaa, niin se osaa edelleenkin taklata ja tälleen muutenkin puolustaa. Mut joo, ei tässä mitään spesiaalimpaa. Ykkössiä tietää jo tästä, kun näkee tämän toisen sijaan, ja siis se on se tavallaan FIFA-legenda se ykkönen. Mä en spoilaa sitä vielä, varmaan moni tietää, ketä on kyseessä, mutta toisen sijalla meillä on tää Christopher Samba kuitenkin. Samba. Muistan tämänkin vuosien takaa. Oiskohan tää ollut siellä, mikä se jengin nimi oli? Atski Makal. Mikä ihme joukkue se oli? Se, missä Samuel Eto pelasi aikoinaan. Musta Samba pelasi siellä samaan aikaan. Roberto Carlos ja nää kaikki. Se oli joku Atski. Akamakalakalakalaka, en mä muista sen joukkojen nimen. Se on keltaiset paidat ja täällä varmaan moni muistaa sen jengin kuitenkin. Osteli tossa aikoinaan tosi paljon hyviä pelaajia. Etoki meni sinne Interistä suoraan. Huippuvireessä silloin oli vielä Etokin. Niin Samba muun muassa sieltä tuttu. Ja sitten myöskin Queen's Park Rangersista. Eikö se näissä kaksi joukkueessa ole pelannut, josta on se sama Samba? Olettaisi ainakin näin. Eli joo. Korttina ei mikään älytön kuitenkaan pelailee Aston Villassa tätä nykyään. Ja sija 1, en edes ole tsiikannut kuka se on, mutta kaikki tietää kuka se on. Se on Akin Fenwa, eikö ookki? Kyllä, wow, mikä yllätys. Tää on tyyli aina FIFAn vahvin normikortti. Fysikal on 80, muuta spessua tässä ei ookka. Mut tää ei monissa IEN tilaisuuksissa on ollut. Tää ei pelaa kaiketin FIFAa oikeesti, ainakin näin on antanut ymmärtää ja niinku Akin Fenwalla on aina niin kuin spesiaalisuhde FIFAan. Se saa FIFAa myös jotain spessukortteja, vaikka se pelasikaan mitenkään hyvin, se saa aina joku spessukortti. Niin kuin tyyli Vimmarkin niin kuin se, ainakin saa se Ultimate Scream-kortin. Saiko se vielä jotain, saiko se Movemberia, mä en nyt muista. Mä nopee tsiikaa, että olisiko täällä Akin Fenwalla in-game statsitkin. Kuitenkin tää on niin spessukortti, luulisin niin kuin vahvimman pelaajan niin kuin statsit edes löytyis, mut ei löydy niitäkään vielä, okei. Ja low, että tää jäi liikaa jaksa noita lihaksia liikuttaa kentällä. Mut se oli viime vuonna. Joo, se sai Movemberin ja Ultimate Screamin. Eli kummankaan ei se tehnyt mitään, mutta se sai vain kaksi pessukortta, koska se on niinku FIFAlle tavallaan tämmönen niinku spesiaalipelaaja. Ja mikä sen strength viime vuonna oli? Se oli 98. Mitä veikkaatte, mikä Akin Fenwan strength tänä vuonna on? Saa heittää kommentteihin. Mä veikkaan, että se on taas kerran 98. Ehkä se on julkaistu, kun tää video tulee ulos, en tiedä, mutta se on kuitenkin mun veikkaus. Kommentoikaa teidän. Mut nyt me päästäisiin mielenkiintoisemmalle, eli top 10 niin kun fyysisimmät pelat. Mun mielestä tää on niin mielenkiintoisemmalle, kun tässä näkee niin kun suoraan sen fysikaalin. Kun tässä oli tää strength, mitä ei niin kun näkynyt. Et se oli vähän ongelma. Mut hei, tästä näin. Sija 10, Paul Pogba. Kyllä, tää ei ole julkaistu jo ennenkin. Sai -1 downgradein, mutta edelleen huikea kortti. Tosin toi defending on vähän turhan alhainen muista Pogbaalle. Edelleen löytyy kuitenkin skillit, hyvä weak footti, high medium, hyvää settiä. Mutta on tästä puhunutkin enemmän jo. Sija 9 Diego Costa, niin ikään 88 fysiikalla sama kuin Pogbaallakin. Muuta Costa se oikein spessuakka, toi shooting on vieläpä ihan jees, mutta muuten ei ihan hirveen mairitteleva kortti mun mielestä ainakaan, että ei niinku mun silmä erikoisen niinku siistitä näytä kuitenkaan. Ja sitten Arsenalin laitapakki Sead Kolasinac, kyllä, just siirtyi kesällä Arsenaliin ja tältä ajalta löytyy peräti 89 physical. Ihan sairaan kova toi physical stats, se onkin niinku tän oikein spesiaali ominaisuus. Plus kun on toi medium high, mitä myöskin pysyy alhaalla käyttöistä fyysisyyttä niinku parhaiten hyödyksi.
Eli tää Shadowville voi olla aika potentiaalinen laitapakki ensi vuonna Valioliigan LB:ksi. Tuskis mikä älyttömän kallis on, ehkä aluksi varmaan maksaa, mutta niin myöhemmin uskon, että hinta tippuu. Kuitenkin linkkeinä Arsenalille, mikä on kaikkein paras, niin kun sitä ei käytetä niin liikaa alakerrasta. Joku Koselny on hyvä toppari linkata siihen, mutta muuten. Ja toi Bosnia on myöskin maana vähän sille, että sekä ei mitenkään niin ylikäytetty kuitenkaan ole. Mut Shadow tälle boostaa niinku tota pacea ja defendingia kivasti. Physical ei missään nimessä kaipaa enää boostia. Sillä ihan mielenkiintoinen tapaus kyllä mielestäni. Sija 7 on itse puu. Marouane Fellaini, 89 Physical. Aloittanut tän kauden tosi kovin Fellainiksi ja ylipäätään siis niinku yllättänyt vähän kaikki melkeinpä. Fellaini on hidas kuin mikä, et 50 pace löytyy, mutta muuten ei ollenkaan hassumpaa. Tai no silleen niinku, mä oon aina tykännyt Fellainista Fifassa jostain syystä. Mähän käytin sen sitä, oliko se nyt Man of the Match -kortti, se paras Fellaini, minkä mä sain niistä Premier League Upgrade Packeistä Totsien aikaan. Niin tota, käytin sitä jonkin verrankin, ihan niinku kunnon peleissä. Se oli tää 85. Tää kortti oli oikeesti tosi biisti. Niin mä oon tykännyt Fellainista Fifassa. Se sai nyt vieläpä plus 2 upgradeinkin niinku reitingin. Anteeksi, plus 1. 78 se oli viime vuonna, mut plus 1 upgrade kuitenkin. Miten sen statsit muuttuko ne muuten paljon? 90 physical, se tippuu yhdellä. Defending tippuu 3, okei. Okay. Pace tippuu 5. Tähän on paljon huonompi Fellaini kuin ennen. Dribbling sama. Shooting tippu 2 ja passing nousi 1 ja rating nousi 1. Okei. Se tekee toi pelipaikka varmaan, että tää oli CM. Kun tästä siis soveltuu paljon paremmin CDMksille, se on sen takia vaan 1 parempi rating, mut huonompi kortti kuin viime vuonna, okei. Ei mikään älytön siis sinänsä kyseessä. No joka tapauksessa sija 6 meillä on Juraj Kučka, Toi joku Trabzonspor tai joku tällainen, en nyt muista tarkalleen joukkueen nimeä, toi turkilikajoukkue, missä toi pelailee. CM-kaveri, eikö tää pelannut Milanissa myöskin aikoinaan? Aikoinaan tossa, olisiko ollut viime kaudella ihan vielä? Vai sitä edellinen, jos ei, niin kyllä ainakin musta aikoinaan Milanissa pelaili, vai onko mä nyt aivan väärässä? Eli niin please, on Milanin paita täällä jossain, mä haluan nähdä sen. Joo, tässä on 16 ja 17kin Milanissa, joo kyllä. Olisin tää siinä oikeassa, niin 89 physical löytyy, medium high, 6'1". Turkin liikatiimme ei ollenkaan hassumpi se, jos kaipaa niinku voimaa, fyysisyyttä. Mut muuten, en mä nyt tiedä, ei tää varmaan niinku paljonko käyttöä näe. Just johonkin Slovakia-tiimeihinkin, en mä tiedä käyttääks niitä juurikaan kukaan muu kuin slovakialaiset kaverit. Ei varmaan hirveen moni, mutta jos haluaa koittaa sitä, niin miksei. Miksei? No joka tapauksessa siellä 5 on tää Anderson Esiti, mitä ennustinkin jo tonne niinku tälle listalle myöskin. Kävin tän läpi jo, mut siis 90 physical on sairaan kova, ja tää on myöskin joka pelaa tällä listalla, jolla on 90 physical. Eli FIFA 18 on 5 korttia, niinku normaalikorttia, joilla on physical 90 tai vieläpä yli. Se mua kiinnostaa, että onko se Van Damme 1, 92 physical, vai nouseeko joku vielä 93 tai 92 edes jaetulla. Saa nähdä, kohta me se nähdään. No siellä 4 meillä on Callum Patterson, en mä lähde lausuttaa mitenkään erikoista, niin lausutaan oikein suomalaisittain. Niin light pakki, skotlantilainen kaveri, 90 physical, 82 pace, ei ollenkaan hassumpia statsia, noin 2. Muuten aika roskaa, mutta pelkästään nyt 2 statsien ansiosta, ja että on 6'2", että myöskin pitkä laitapakki, voi olla ihan vörttiä koettaa jossain niinku hubitiimeissä. Tai jos saa vaan linkata ton kätevästi, niin miksei? Kuitenkin aika jäätäviä statseja pari kappaletta. Sitten on taas kerran tää Endoje, jolla on toi 90 physical, eli vaan 2 pelaajaa, maksimissaan on niinku yli 90 physical pelaajaa tänä vuonna. En muista mikä oli tilanne viime vuonna, mutta ei kuitenkaan mitenkään älyttömästi. Tää käytiin kanssa läpi, ja niinku näette, kakkosena on Victor Wanyama, elikkä siellä yksi on se Van Damme, Wanyaman kortti, silloin 91 physical. Tää Wanyama näyttää oikeesti tosi hyvältä pelaajalta, niinku Spursin mies, 82 defending, 91 physical. Tän kulettää pohjalle, siitä ei helposti tulla ohi. Jos mä teen Valioliigan aloitustiimin, tää saattaa hyvinkin löytää tiensä sinne mennä. Muistuttaa potentiaalinen biisti, 6'' ja medium high, ai että. Näyttää oikeesti aika spesiaalilta pelaajalta. Ja niinku aiemmin todettiinkin, sija 1 on Van Damme, 92 physical, aivan sairaan kova. En usko, että tämä paljonko näkee käyttöön, mutta toi physical statsi pistää kyllä erittäin vahvasti silmään. Ja tsekataan nyt nopeammin vielä pari niitä Ranskan liigapelejä. Täällä oli niinku top 30 niitä, niin mä käyn vaan läpi ne, mitä mä en oo käynyt vielä läpi aiemmin top 50, niin tällä ihan lyhykäisesti. Eli täällä on tää Fekir, 82 rated cam, pelas hyvän kauden Lyonissa, ja tää korttikaan ei oo mitenkään hassumpi. Sitten on Seri, jota huhuttiin paljon parsaan, mutta ei lähtenyt sinne.
löytyy 380 tai yli statsia, 82 rating, high. Aika hyvä kortti. Tyyli niinku ranskalaisen kohta norsurannikkotiimeihin myöskin. Erittäin pelutuskelpoinen pelaaja. Ja siitä sitten löytyykin Balde Diao myöskin, eli Monaco siirtynyt laituri. Ja tää jälleen kerran niinku johonkin ranskalaisen aloitustiimeihin erittäin hyvä. High low, tupla 4 tähden, hyvä physical, hyvä dribbling. Ja shooting ja physicalkin on ihan meneviä laituriksi. Nice, meitsi dikkaa niinku, pistän peukkua siihen suuntaan. Tauvin, vähän jännä, että tää on non-rev pelaaja, pelas kuitenkin huikean kauden 82 overall. Vissin korkein riittää, mitä non-rev vaan voi olla, ainakaan koskaan en ei ollut 83 non-revia muistaakseni. Korttina ihan jees, vähän peissevä lisää, niin ois aina parempi. Sitten Lukas, perus Lukas, nopea laituri, ei muuta. Kevin Trapp, PSG, Veska sai vähän downgradea, musta ihan ansaitusti, että mitä mä vähän Trappin pelejä nähnyt, ei oo vakuuttanut ihan hirveesti. Ja eipä tää korttikaan mikään ihan älytön ole. Mario Balotelli, jälleen kerran löysi vähän parempaa maalivirrettä Ranskan liigassa, ja löytyy 82 shootinga tänä vuonna, 80 pacea myöskin. Edelleen tottakai low, eli tää äijä ei tee liikaa liikettä. Se on Balotelli. Sitten Steve Mandanda, oli 85 peräti viime FIFAn alussa, nyt 82 näet niin kun palas häntä koipien välissä takaisin Ranskan liigaan kotiinsa ja downgradea tuli, eipä siinä. Juan Moutinho 82 tänä vuonna, ihan jees kortti, ei oikein muuta sanottavaa tosta. Kostil, perus Veska 82 ratingineen, mut sit päästään spesiaalipelkka Mbappe 83, ja tsiikatko tätä äijää. Tupla 4 tähden, 90 pace, 84 dribbling, 80 shooting, aivan törkeä hyvät statsit. Ja vielä kun ottaa sen tuon hypein mukaan, mikä Mbappellakin on, ja toi fysikaalkin on kova vieläpä niinku tolleen, niin, tai no aika hyvä joka tapauksessa, ei mikään ihan älytön, mutta hyvä siltikin, niin odotan kyllä, että pääsen testaamaan tätä. Aluksi voi olla aika paljon hintaa, tai varmastikin on, mutta sit kun hinta tippuu, niin tulee kyllä löytymään mun tiimeistä, ainakin paikka paikoin. Sieltä löytyy sitten Lemaria myöskin, Monacon toista onnistuja viime kaudelta. 2 weak footi, mutta muuten aika hyvä kortti. Toinen Monaco äijä Fabinho, solidi äijä, 83 overall, ja niin ikään 83 defending sekä physical on niinku kirkkaimpana tähtenä. Vielä kun olisi medium hajos vielä parempi, mutta kyllä se niinku tollasena statseinaankin menee. Marquinhos 83, perustoppari, Anthony Lopez, perus Veska sen sijaan. Vähän lyhyt maalivahti, en itse tätä oikein ole käyttänyt minä missään FIFAs, koska totta se onkin nappailua ihan tasaisesti, mutta niin kuin ihan ok, Veska kaiketi yhtä kaikki. Javier Pastore, vähän downgradea tullut 83. Tupla 4 löytyy edelleen ja kova dribblingista, mutta toi defending on erittäin matala ja high medium. Et CM:nä tää on kyllä vähän nihkeä ja meneekö edes Caminä? Ehkä mun mielestä ennemmin Cam kuin CM melkeinpä niin kuin näillä statseilla voisi sanoa. Loic Perrin, loistava toppari myöskin ylöspäin ja 86 defending on ansaittua varmaan. En nyt mikään ekspertti ole, mutta mitä on vähän niinku Perrinistäkin kuullut juttua, niin pitänyt niinku Saint Etienne aika pystyssä, niin on kyllä hyvä toppari. Ja sitten Wesley Sneijder, joka sitten myöskin Ranskan liigaan, on 83. Shooting on vähän matala, mutta passing ja dripping on ihan nice. Löytyy tupla 5-tähden, kun 5-tähden weak footi, vaan 3-tähden skillit ja tälleen. Medium low, ei mikään älyttömän kova työntekijä enää tässä vaiheessa uraansa. Myöskin physical on aika matala ja pace ei mitenkään erikoisen mairitteleva ole, mutta ihan mielenkiintoinen siirto yhtä kaikki mun mielestä. Draxler sitten onkin julkaistu ja nää vissiin kaikki muutkin. Näistä en puhu enempää, näistä on puhuttu jo aiemmilla videoilla. Tää video alkaa olla nyt tässä. Vähän FIFA 12 ratingia käytiin eteenpäin jälkeen. Ehkä uusia pelaajia oli teille sieltä, ehkä olette nähnyt nää kaikki jo ennen. En tiedä, mitä te olette mieltä näistä ratingeista. Mikä oli teemme tän listan mielenkiintoisiin pelaajia? Kertokaa tuolla kommenteissa. Mun täytyy ehkä sanoa, että mulle niinku mielenkiintoista on toi Mbappen kortti. On se nähnyt toki ennenkin, mutta se on aivan huikealta kortti joka tapauksessa suhteessa niinku ratingiin. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!